Tähän mennessä on ollut yksi lääkäri, joka on tuntenut mitokondriotautiryhmän ja on jopa osannut vähän keskustella. Sitä hoidetaan ihan oireiden mukaisesti, ettei ole sillä mitään tässä hoitoa nyt vielä löytynyt. Millainen ennuste sinulla on annettu? Mä en ole saanut mitään ennustetta. Minussa on joukko mitokondrioita, joissa ei ole mitään vikaa ja sitten muissa on. Eli mennään niin kuin päiväkerrallaan? Päiväkerrallaan. Ehkä joskus voidaan tuo löytämään semmoinen niin kuin parannuskeino, mutta semmoinen lääkitys, millä pystytään ehkäisemään taudin etenemistä tai hidastamaan taudin etenemistä, niin se saattaa tulla jopa ihan vuosissa löytymään ja luultavasti löytyy valmista lääkkeistä. Toivoa elää. En voi sanoa, että välttämättä tulen saamaan apua, mutta siis sillä, että ajattelen sen näin, että kun mä tuun kertomaan tästä, niin joku muu siitä kumminkin sitten avun saa.